Oikein ihanaa lauantai-iltaa teille kaikille, arvoisa yleisö. Ja ihan ensimmäiseksi haluan lämpimästi toivottaa teidät tervetulleeksi tänne Viking XPRS:lle viettämään antoisaa iltaa meidän kanssamme. 5 upeaa kaunotarta ja 5 valloittavaa komistusta odottavat pääsyä estradille, sillä tänä iltana kilpaillaan erittäin kovatasoisessa taistossa, jossa palkintona on ei enempää eikä vähempää kuin juontopesti Maikkarille. Ja tässä kilpailussa vain 2 voi voittaa. Jatkakaa ihmeessä näitä uploadeja, sillä seuraavaksi haluamme esitellä illan kilpailijat, jotka jo varmasti innolla odottavat lavalle pääsyä, joten arvoisa yleisö, Miss ja Mr. Chat 2011 finalistit, olkaa hyvä esittelykierrokselle. Ensimmäisenä lavalle saapuu Katariina Bakkas. Hei, mulla olisi tällainen pieni talenttiosuus teille. Mä ajattelen, että mä näytän vähän tällaisia tanssiliikkeitä. Laittakaa kädetkin liikkumaan, kädet mukaan. Mahtavaa, täällä on hauskaa porukkaa. Numerolla 2 kilpailija on Johnny Kuoppala. Naiset, irtoako volyymitaso hieman korkeammalle? Numerolla 3 kilpailijatar Niina Korhonen, ole hyvä. Muistakaa kannustaa ahkerasti omaa suosikkianne. Elikkä mä ajattelin kertoa teille muutaman niksin miehille, mitä älkää käyttäkö naisen iskemisessä. Esimerkiksi mulle tuli yksi mies baarissa, että hei, mun autoon mahtuu 60 litraa bensaa. Ja aina kun tankki on puolillaan, niin mä käyn tankkaamassa sen. Halusit sä olla niin kuin mun auto ja lähteä tankkaa mun kanssa baaritiskille? Ei miehet, ei näin, me ei olla autoja. Numerolla 4 lavalle astelee Bruno Burger. I can sing a love song like a way it's meant to be. Well, I guess I'm not that anymore, but baby, that's just me, and I will love you. Ja lauta. Baby. Ei tullut vielä. Nyt. Always, and I'll be there forever and a day. Ja kaikki mukaan! Ja numerolla 5 lavalle saapuu Marie Brander. Eli oikealla jalalla eteenpäin. Askel, vasen, ja, ja, ja. Sitten tehdään sama vasemmalla taakse, eli vasen lähtee. 1, 2, ja, ja, ja. No niin, nyt sulla on perusaskel hallussa, eli voidaan kokeilla samaa, mutta... Numerolla 6 kilpailee joensuulainen Henrikki Turpeinen. I'm so excited! I just can't hide it! Mut mitä porukkaa täällä on? Aikamaala! Minun piti tulla Petri Lehtiselle private dateille tälle ja täällä on kuule sellaiset kimppakivat! Kamala! Minä oon Marja Tyrnin sisko Torttu-Liisa Terskanperältä. Ja tänä yönä laitetaan bileet menemään ja meille saa tulla. Ja numerolla 7 Hanna Kyyrö. No niin, ottakaa perusasento. Elikkä etujalan potku, näin. Yes. Hyvä. Ja sitten käännetään.
Me ollaan aina täällä tiellä. Mennään tonne tuomariston juttu sille. Moi, täällä on tuomaristoa. Miltä näyttää? Onko kilpailijat hyvässä iskussa? On, joo. Oikein hyvältä näyttää, joo. Okei, Martti. Onko sieltä löytynyt oma suosikki? Kiitos. No niin, sitten eteenpäin. Onko sieltä löytynyt oma suosikki miesten ja naisten porukasta? Kyllä aika lailla rupeaa olemaan, että katsotaan vielä mitä tapahtuu tässä. Okei, onko sulle löytynyt oma suosikki? Kyllä, selvästi. Sekä miesten että naisten porukasta? Varsinkin miesten porukasta, mutta naisista niin kuin alkaa pikkuhiljaa selviämään kyllä. Onko sieltä löytynyt mitä omia suosikkeja? On jo. Nyt vähän väännetään 2 kundia ja 2 mimmiä, aika lailla kumpikin tasaviivalla, vaikea päättää. No niin, ei muuta kuin jatketaan tätä hommaa. Kilpailija numero 8 on Tomi Välimaa. Nyt yleisö kaivattais pikkasen enemmän kannustusta. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There is warming on his head already. Mom's spaghetti, he's nervous, but serves loose calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. Oh, you only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself. Ja numerolla 9, Ariina Honkatukia. Elikkä... Noniin. Onks tää lampada? Noniin, elikkä sä aloitat vasemmalla. Elikkä N, Y, T, nyt. Y, kakko, Y, kakko. Menee se hyvin, noniin, Y, kakko, Y, kakko, Y, kakko. Noniin, nyt se menee tosi hyvin, Y, kakko. Noniin, kiitos paljon. Ja sitten meillä sokerina pohjalla numerolla 10 kilpailee Robert Tötterman. No yleisö, pureeko Robertin karisma? Hyvä. Sitten mä lasken korttipakan pois, mulla ei ole mitään merkkejä tässä. Kattokaa. Sitten kun mä napsautan sormia ja nostan päällimmäisen kortin, niin sen pitäisi olla sama kortti, minkä Anni valitsi justiin ihan umpimähkää. Eli kattokaa tuomarit tarkkaan. Näin. Onko se sama kortti? Okei, mä löysin täältä muutaman fanin. Terve! Ketäs te olette tullut kannustaa? Kyyrän Hannaa. Oletteko te Hannan jotain läheisiä kavereita vai bongasitte vaan, että se on parhaimman näköinen juontaja tosta, että kannustetaan sitä? No molemmista syistä Hanna on hyvän näköisin juontaja. Niin, tässä vaiheessa on tullut aika julkistaa tuomariston päätös, eli Miss ja Mr. Chat 2011 voittajat. Yleisön suosikiksi onko meidän tuomaristokukittajat valmiina tässä vaiheessa kilpailua? Yleisön suosikiksi suunnattomalla äänimäärällä. Näitä on 2 nimeä. Toinen heistä on kilpailija numero 5, Marie Brander. Paljon onnea, Marie. Paljon onnea. Halauksia tännekin. Hän siis vei yleisön suosikkitittelin. Toinen yleisön suosikkitittelin haltija tässä kilpailussa on kilpailija numero 6, Henrikki Turpeinen. Paljon onnea. Ja halaukset täältäkin on... Sieltä saapuu kukittajat. Hyvä yleisö. Historian ensimmäinen Miss ja Mr. Chat 2011 kilpailun voittajat ovat naiset tietenkin ensiksi. Numerolla 3 kilpaileva Niina Korhonen. Paljon onnea! Paljon onnea, Niina. Niina on siis toinen uusi MTV3 Chat-juontaja. Niinan vierelle astelee myöskin loistava persoona, samat ominaisuudet likimiten kuin Niinalla. Elikkä tulevaisuudessa meillä on 2 aivan mielettömän mahtavan upeata juontajaa MTV3. Toinen heistä on numerolla 6 kilpaileva Henrikki Turpeinen. Paljon onnea! Paljon onnea, Henrikki. Henkka, Henuli, miksi kaikkea se on voi kutsuakaan? Henrikki, Niina.
Teet on 3 sekuntia sitten valittu Mr. ja Mrs. Chatiksi. Mikä fiilis? Siis aivan uskomatonta. Siis Sut valittiin yleisön suosikiksi ja nyt sut valittiin sinne juontajaksi. Siis Mitä tähän voi sanoa? Millä sä voitit tässä kabaa? varmaan omalla persoonallisuudella ja Marja Tyrnillä. Marja Tyrni oli aika kova, mä väitän, että se oli tasapäissä. Niina, sut valittiin Michaelin duuniin. Onks tää nyt se voitto, mitä sä halusit? Kyllä tästä on hyvä jatkaa ylöspäin. Mitä sä meinaat nyt aloittaa tän sun uuden uran? Menemällä töihin. Mahtavaa. Kiitos kaikille mukana olleille yhteistyökumppaneille, Maikkarille, Viikkarille. Kaikille, jotka on tässä hommassa ollut messissä. On ollut paljon uusia kokemuksia, on ollut paljon uusia ihmisiä, paljon uusia ystäviä. Ja mä uskon, että me saatiin 2 semmoista henkilöä sinne Maikkarille duuniin, jotka varmasti tekee sitä työtä ihan puhtaasta innosta. Kaikki katsojat, see you later!